Onhan siellä. Oho. Tommonen. Tervetuloa Lemmenjoen kultamaille, missä luulimme juuri saavamme tämän montun valmiiksi. Pojat nyt sitten jatkaa tässä tätä monttua. Se on aika tommonen tasaisena menee niinku morkulaa tuossa ja kalliopintaakin tulee tässä niinku tälleen hammastuksena näkyy tässä. Jomsan kanssa mennään vielä jatkaa tuota imurin kanssa räpeltämistä ja sitä ennen meillä kuitenkin oli pieni, tai siis aika iso ongelma. Siihen päin mihin sun menossa. nostat sitä kankea ja laitat sinne taakse jonkun paliikan ja Kato, Janne vetää siellä. no niin, jos se nyt ei kahteen tyttöön onnistu, Janne vaan niin katsoo sitä se kivi kääntää. Suomalainen työmaa. Kauheasti neuvotaan tältä montun ylälaijalta. No mikä sinä kestät? Niin. Ei voi noin paljon painaa. Älkää ittene nyt telota. Oho. No niin. Issali kamera, saatana. Oli päällä. Tuli nauhalla. No niin, siinä ei, minun ei tarvinnut kuin katsoa tämä homma, niin kyllä se vaan näköjään käy. Hyvä työnjohto oli, ei se puutu. Joo, tämä oli taas johdettiin edestä ja No, nyt se on hyvä tossa, sen tietää, että se ei lähde sitä kaakua. Se on hyvä askel. Niin joo, siitä pääsee. Niin, tästähän pääsee. Saa Tähän pääsee suoraan rännittää. porrasreeniin siihen. Jätkät jäi sitten siihen kaivelemaan ja minä ja Jansson lähdettiin virittelemään sitä imuruoppainta. En ole ihan varma, mitä tapahtui imuroppaus kuvamateriaalille, mutta luultavasti se meni jotenkin härväämiseksi jälleen kerran, niin tässä nyt poikien työ näyttää, että vielä vähän sen aikaa. Ja siinähän sitten siirryttiinkin jo loppupesua kohti, koska oletus oli, että tämä monttu alkaa olla aika lailla valmis. niin alkaa olla vaskuu loppuvaiheella, niin katsotaanpa mitä ne pojat on tuossa kaivellut. Näkis vaan jotakin tuosta armoa. Se menee yli. Tuolla näkyy jo. Näkyy jo. Onhan siellä. Oho, Tommonen. sieltähän on semmonen kunnon lehti. Joo. Punainen. Se on niinku punertava. Se pari tommosta muuta karkeaa. Nythän se karkeni ihan rajusti itse asiassa tämä. Joo. Selkeästi enemmän noita isompia. Joo, niin on. Niin on. Tuo on ihan hyvä. Joo, hyvä, ota kuvaa vaan. Olikos ne apauttiarralla oli kaivettu tuosta? Mitäs sitä ois? Kyllä sitä ainakin kuution verran. No niin. No tuo on kyllä ihan Varmaan vähän pyöstää sitä. kuution verran arveli, että lapettu maata sitten, niin ei tuo minusta huono saldo. Ei, tää kyllä nyt tsemppas aika hyvin kyllä. Tuo karkeni on paljon. Näitä sitä etitään, näitä. Viepäs se sormi vielä siihen varjoksi. Kyllä. Joo, ota. Joo. Yllättävää taas jälleen kerran, että kyllä se tämä kulta aina osaa yllättää näissä asioissa. No, mikä siihen osuu? No niin, nyt. Tää monttu nyt on ollut vähän tämmönen tunteiden vuoristorata, että aluksi silloin toissa vuonna, koska me nyt löydettiinkin se kvartsi tästä ja näytti ihan hyvältä ja sitten kun alettiin kaivaa, niin se ei ollutkaan niin hyvää mutta muutakaan ei ollut, niin tässä nyt on möyritty monta päivää ja nyt sitten yhtäkkiä se taas sitten alkoi tsemppaamaan just kun oltiin luovuttamassa, että nyt tässä joudutaan miettimään, että jatketaanko me sitten kuitenkin tässä, että kun tää nyt on, vaikuttaa silleen ihan silleen kuin järkipaikalta. Oli kyllä positiivinen yllätys tämä, että nyt pitää mennään vähän tonne potulle ja mietitään, että mikä on seuraava peli, kun tuo imurappas juttu tietenkin tuossa taustalla pyörii ja sitä vielä harjoitellaan ja kokeillaan, että saanko se pelaa ja silleen pois, mutta kyllä nyt on taas käymässä niin, että Long Tom, tämä perinteinen pitkä ränni on viemässä voiton tässäkin tilanteessa.
siinä olikin sitten ruokatunnin verran aikaa pohtia, että mikä on seuraava strategia. Taktinen ruokailu pietty tuossa ja vähän juonittiin, että miten tämä tehdään, niin me päätettiin, että kun tuolta nyt paljastuikin, että siellä oli aika hyvin kultaa vielä, niin me veitään tässä tankki tyhjäksi Jannen kanssa ja sitten mennään tuonne puhistelemaan rikloja ja me laitettiin nämä meidän sinipaidat. Meillä on tämmöiset johtopöytään valkoiset paidat ja minulla on siniset paidat, niin Team Blue ja Team White. Laitettiin ne tekemään aukaisua sinne huomista ja sitä seuraavaa päivää ajatellen jo. Ja ne kaivaa tonne meidän oletettuun, tai mitä me ajatellaan, että on ehkä hyvä suunta. Koska oletukset on yleensä aina väärässä, niin päätettiin ottaa sitten pikainen koevaskaus vielä ennen kuin ruvetaan kunnolla mäiskäämään. 2. 3. Kyllähän siinä tosiaan sitä tulosta sen verran oli, että pistettiin jätkät aukaisemaan eteenpäin sillä välin, kun minä ja Jansson lähdettiin ruoppimaan kohti pohjaa. No niin, Jannen kanssa täällä ruoppaushommat jatkuu ja tämmönen työmaa. Tuolta Jannen perseen kohdalla on tuolla alhaalla ja siellä on kallio tavoitettu ja nyt tossa yritetään päästä uudelleen kiinni. Tossa missä ruoppaa nyt on ja tässä on vaan koko aika vähän semmoista härveliä, koska semmoista ikävää lattakiveä, että se haluaa mennä tuohon ejektoriin ja sitten se kiilautuu sinne ja se ei tule millään pois sieltä. Ja sitten meillä vähän loppuu työtilaa tässä. Me haravoin tuolta ylös kiviä ja jossain vaiheessa niitä tästä se poistellaan, mutta tämmönen. Niin, kun Ville puhuttiin siitä, että tossa katosi se kallio, tai kun tästä ei löytynyt, niin tässä se syy nyt on. Se lähtee nousuun oikeesti tuonne päin. Eli tässä oli kuoppa, niin kuin me veikattiinkin. Nyt me ollaan saavutettu sen pohja. Se on jotakuinkin tässä, missä me seisoo se matalin kohta. Tässä näin. Ja tästä lähtee taas nousu ja tuonne lähtee nousu. Eli tässä on niinku kuoppa. Se ehkä pitää tyhjentää vielä sitten. Joo. Tää oli kyllä silleen aika hauska kokemus kaikin puolin. Tämäkin niin kuin nähdä ja kokea ja harjoitella, että miten se oikein toimii tuo. Vaikka tämmöstä koneellisesta tai mekaanisesta vehkeestä voidaan kyllä puhua, niin kyllä siinä ihan yhtä lailla seljään saa kipiäksi kuin tuossa lapioinnissakin, että se ei ole siitä kiinni kyllä. Tässä ajatuksia nyt tästä tämän päivän osalta. No ei, no vaikka se alkoi ja yskälle he lähti tuon imurooppaus käyntiin, mutta minusta oli äärimmäisen mukava, että me saatiin se noin 4 metriä tuota pohjakallia kuitenkin silleen imeskeltyä aika puhtaaksi ja painepestyä loput hukkaan, voisiko sanoa näin. Saatiin aika siisti semmonen, no se ei enää näy, kun nyt on jo kohta puoli metriä vettä tuolla. Niin. Aika lailla tuolta lähettiin ja tuonne reunaan tultiin ja siitä käännettiin sitten tänne. Et silleen tosi mukava, että saa nyt vaan vaskataan tuo tulos ja katsotaan, että oliko se sen kaiken vaivon arvosta. Että ainakin toivotaan näin, että pohjakallio pitäisi olla silleen niin kuin parasta herkkua, mitä on vaan mahdollista löytää. Vaskausmonttu yllättäen pääsi kuivumaan, niin sekin piti jotenkin ratkaista nopeasti, että saatiin hoidettua tämä homma. Kaikki tosin eivät ollut minun ratkaisuihin tyytyväisiä. Samuli ei suostu kun tässä vaskaa. Pitää tehdä allaskin sitä varten. Joo, se on tätä direktöörivaltaa, että käytetään koneita kertaa. Tässä nyt on tuo imurooppauksen vaskaus menossa ja kun Mikko saa nyt tommosen erikoistehtävän. Täällä on tyhjä ämpäri tuossa. Niin. Kekku on siinä, että nyt pitäisi tuolta ämpäristä lusikoida se hiekka sen seulan läpi tuonne. Elikkä siitähän jää hirveä kasa kiviä sitten yli. Niin laitat sen tuohon tyhjään vaskoon. Ymmärrätkö? Elikkä hiekka menee ämpäriin ja kivet menee toiseen tyhjään vaskoon. Me käydään läpi tuolla kämpällä erikseen vielä. Noniin. Tekniikka on melkein vapaa, mutta koetaan olla hukkaamatta kauheasti sitä hiekkaa.
Loppupesu ja tuo seuleen käsittelyhän on tosi hidas prosessi. Vaatii paljon kärsivällisyyttä varsinkin kaikkien ötököiden keskellä. Se on kyllä mystynyt, että nuo karneerit on hyvin. Luulisin, en kauhean tuota. No, yksi tommonen selkeä on kyllä. Joo. Ei siellä vieläkään ole kyllä kauheasti. Au! Kyllä ne löytää paikan. En tiedä, mä kyllä epäilen, että sitä pitäisi olla enemmän, että mennäänkö meillä ohi. Kannattaa tästä välillä kaataa näitä kiviä pois. Joo, niin kuin mä sanoin, kassat niitä tuohon. Ai se on siellä vissi, jossa se vasko niin sinne vaan. Siellä joo. Ei siinä kyllä paljon edelleen. Tässä on. On se ihan hyvä kosa kuitenkin. Silti, mutta niin. Päivän iso hippu on kyllä nyt longtommilla. No niin. No kivet meni nyt kivasti tuonne törkyllä. Nyt mä lähtee. Joo. No eiköhän sitten tuu vielä shottia tuohon kuvaruutuun. Elikkä meillä on vielä täällä tämä seulonta. Seulos. Mikä se tää onkin? Käydään tämä nopsaa läpi. Tässä tuskin ihan kauheita. Tuo maa ei vaikuttanut oikein semmoiselta, että siellä ihan mitään kovin mielenkiintoista. Eli täältähän pääasiassa etsitään korundeja ja noita granaatteja. Joo, ei kannata olla sääkkimissy päässä tätä. Joo, se ei vaan. Se ei niin kuin näe. Ja sitten teki kaikki muut kuriositeetit, mitä tulee vastaan. Onpa täältä kerran löytynyt kvartsikide ainakin. Ja siis semmonen, no on täällä yksi, mikä tää? Se on karnaatti, mutta se on niin musta, että no laitetaan se talteen kuitenkin. Joku on. Siinä on joku rautasälä. Ja tietenkin jos tänne sattuu on eksynyt vaikka niitä isoja hippuja. Pitääkö ottaa huomioon, jos paistaakin aurinko suoraan tai onko varjossa helpoa? No, kyllä se varmaan se auringonvalo itse asiassa auttaisi, koska se auttaisi näkemään, jos on läpinäkyviä jotakin. Niin niitä ei muuten erota. Siinä on rautoja. Ja en mä tiedä, varjossa on ehkä vaan pikkusen vaikea perustaa, mutta sitten taas sen saattaa, me veikkaa, että kiteet näkyy ehkä paremmin, jos on ei läpinäkyviä, kun sitten tunnistaa sen geometrian paremmin, onko siellä jotakin ehjää pintaa. Mutta kannattaa märkänä tehdä tämä homma, että nämä on niinku, märkänä erottuu kaikki paremmin. Jos ne päästään kuivaksi, niin se on tosi vaikea nähdä. Sitten on kaikki sellaista harmaata. Sen takiahan sateellakin on hyvä mennä rännin perin aina louhimaan, että sieltä näkee, että kaikki vihreät ja punaiset nousee hyvin esille sateella. Se on hyvä joskus mennä istumaan vaan rännin perin ja ihmettelemään sadekeliä, jos ei tee mieli kaivaa. Niin siinä on hyvä semmoinen saivekeli. Ei ole kyllä kummosia kiviä. Kyllä se on niinku, näkee sitten rännin perästäkin, että se oli vähän semmoinen mielikuvitukseton maa siinä mielessä. Ei yhtään. Sitten löytyy, silloin rännitysten alussa löytyy niin yksi korundi sieltä rihlosta suoraan, mutta se antaa vähän lupausta, mutta täällä ei kyllä näy mitään sen näköistäkään. Ei tarjonnut mitään yllätyksiä tällä kertaa. No joo, miltä se nyt tuntuu näin viimeinen ilta? No, mikäs tässä? Paljon on saanut kokemusta Se on kaivuista. Joo, oliko semmonen reissu, mitä pohdiskelit? No siis ainakin, jos kiinnostaa vähänkään niin kullan kaivuu ja siinä oppiminen, niin ehdottomasti kannattaa tulla tänne kultapoikien rengiksi, että täällä kyllä saa tietotaitoa ja pojat kyllä niin kuin avoimesti kertoo kaiken, tai ainakin näin minä olen semmoisen käsityksen saanut, että hyvin avoimesti ovat mulle kertoneet, että mitä se kullankaivu on ja mitä kaikkea siihen liittyy. Vieraanvaraisuudesta on saanut nauttia täällä kyllä teidän kanssa. Että kaiken kaikkiaan mukava keikka. No näin, sitä olisi tämäkin päivä saatu päätökseen ja tässä nyt odotellaan, että sauna lämpiää ja on valmis ja päästään sitten kylpemään ja tosiaan tuo imuruoppauksen osalta, no se oli kyllä tosi mielenkiintoinen kokemus sinällään, ihan uutta itselle ja
saatiin sitten aika nätisti kalliota näköiselle ja muuta, mutta se ehkä pettymys sinällään se saldo sitten kuitenkin siinä, että oltiin kuitenkin kallion päällä. Niin nyt taas vaan herää epäilys, että vuotaako se ränni kuitenkin vähän läpi tai muuta, niin huomenna sitä testailla vielä, että löytyy kyllä perämaista jotain. Mutta jos ei, niin sitten vaan satuttiin huonoon kohtaan. Ei siinä ole sen ihmeempää. Vaikka olikin semmonen niinku kallion muodossa semmonen kolo, mistä me imuruopattiin. Mutta ei siinä mitään. Tämä on ollut kyllä kaikin puolin muuten huikean hauskaa. Oliko sitä vielä direktöörillä jotain tähän päivän loppuun? No, tuo hennityshän kaiken kaikkiaan meni kai paremmin kuin odotettiin ja imuropäivänä meni huonommin kuin odotettiin. Että jos haluaa jotenkin, katsopa hihaärpel. Hajoaa paitakin. Niin, että muistakaa tilailla ja me tarvii uuden paijan. Joo, ei, siis no, niin kuin jos päivä pitäisi summata, niin kyllä se oli siinä, että rennitykset meni paremmin. Tietenkin kun me itse ei tehty sitä, niin se meni hyvin. Ja sitten tuo imuroppaus vähän oli vielä tommonen sähläys. Mutta kyllähän sieltäkin niin kuin kultaa tuli, mutta kyllä se olisi enemmän pitänyt olla. Nyt selvitetään sitten jossain vaiheessa varmaan ehkä tulevilla videoilla, että mistä se johtuu. Että onko se maa oikeasti huonoa vai valskaako meille joku siinä rännissä, koska se on eri. Nyt silloin on käyttötunteja ehkä justiinsa parikymmentä. Niin se on hyvin uusi juttu vielä. Mut semmonen, ei mulla oikein muuta siihen lisättävää kaivaa. Tämä oli tämmönen päivä. Tämmösiä ne on. Joo, kaikesta huolimatta kultajätkät kiittää, kun katsoit tämänkin jakso. Muista tilata ja Peukuttaa ja hypettää.